Ja etenkin taas täällä Espor 3, ja nyt jatkamme FIFA 15 uramoodia Arsenalin manageerina. Viimeksi oli aika lailla niin sellaiset... pelit. No yks häviökin tuli, ei se ollut hyvä. Hyvä ei ollut. Että me ei ole oikeesti vielä ostettu yhtään pelää, me ollaan puhumassa kolmen pelään kanssa siitä sopimuksista. Sitä, nehän ei välttämättä tukkaa kaikki. 40 miljoonaa on value ton mukaan, mutta sehän on aina paljon enemmän. Se voi olla aika halpaa, ja se on nimittäin hyvä pelaa oikeassa elämässä. Mä kysyn sen kuitenkin nyt vielä. Eikä onko Community Shield on tänään? No mut mehän halutaan voittaa se, eli me otan kuulkaas ykköstiimi peliin. Siinä meidän joukkueemme seuraavaan peliin, ellei nyt tänne joku päätä tulee jo tässä heti nyt seuraavaksi. Wayne Rooney, okei. Louis van Gaal ei ois... Ne ei missään nimessä myy sitä meille. Andy Carroll 15,5 milliä ja Stefan Jovetic on edelleen 42,5. 14,5, niin sitten se olisi semmoinen kiva hinta. PSG osti sen vitsin Paul Pogun 32,5. No, jos me annetaan sen mennä, olkoot. Acceptataan offeria, kyllä. Tervetuloa Gaglisi, siinä ensimmäinen sainaus. Ja pääset kuules heti vanhaa joukkuettasi vastaan, kuulkaas Continental Shieldiin. Eikö mikä? Community Shieldiin, niin. Okei, Andy Carroll, se riittää sen 14,5 milliä ja sitten... Mitäs nyt tapahtuukaan? Halo, Paul Pogba. Se saikin sen meidän tarjouksen ja nyt se haluis tulla. Okei, mä otan Pogban. Okei, meillä jää 18 milliä nyt vielä, eli me saadaan just sitten ostettua vielä se Carrollkin. Yes! Hashalaga! Tätä mä hain. No niin, tämä on just se, minkä mä halusin. No niin, tää on aika hyvä. Tää on kiva, mä tykkään. Hienoa. Sitten, no niin, suppitoffelia, noin. Menemme pelaamaan The Community Shield-ottelun. Oi, kattokaa, kun hieno Arsenal, tommonen paperi. Papereista muodostuva, ihmiset pitää papereita ja sitten tuo tulee Arsenalin ja siinä on Community Shield, kuulkaas palkinto siinä. Ja Paul Pogba on siinä ja Volkotti ja kaikki pojat on täällä. Mikähän, hei mä muutaisin unohtaa kuulkaas yhden asian. Mä unohdin antaa herra Paul Pogballe numeronsa. Nyt katsotaan minkä numeron se FIFA sitten arpo sille niistä vapaista numeroista. Pogba on nyt numero 20. Se 20 on ihan hyvä numero, ei se varmaan haittaa, mut tästä varmaan sitten lähtee. Oho, nyt oli kyllä jo heti alkuun aivan hirveän likaista toimintaa. Mutta nyt lähdetään tästä kuulkaas uuteen alkuun. Nyt poikia sinne akuhaulle, hyvä Boldin poika. Oi kun huono syöttö, aivan hirveän kauhean surkea. Kun noit syöttö ei näköjään vaan enää nää pojat osaa. Velbzin poika syöttää Ötsilin pojalle, Ötsilin poika vaan tulee täältä. Ja syöjät, vedot, oi kun meni ohi. Lis, noin, hieno. Ottakaa nyt pois siltä. Onko Jaja tulee mukaan noin tankki, että kukaan ei saa palloa pois, vaikka ne osuu siihen palloonkin. Herran jumala nyt. Oi voi, älä jumaliste, ota se pallo pois. Hei, nyt vähän semmoista niinku älyä siihen peliin, eikä nyt tommoista vaan niinku sekopalloa. Ja syöttää sinne. Velbekki vetää, eikä menny. Miten se ei menny muka? Jotain positiivista. Sanchez crossaa. Ja se on siellä. Velbek tekee kauden ensimmäisen maalin. Ja Community Shieldihän se on, jossa se maali tulee. Kyllä. Yes. Nyt on vähän helpompi hengittää. Sanchezilta mahti crossi sinne. Hyvä. Ja Velbek nousee komppanin yläpuolelle. Ja kyllä. Caballero ei edes kerkeä reagoida, kun tulee niin nopeasti se pallo sieltä. Näyttää, että menee yli, mutta kyllä, sinne se uppaa. Mahtavaa! Hyvä Danny! That guy Welbs is not God, but very good. Mä en ota kyllä ketään pois nyt, nää pelaa hyvin. Nyt syötöt. Mesutin poika. Takasin. Vedot. Eikä menee! Miksi se menee ohi? Se tulee nyt kuulkaas kovaa kalustoa peliin. Kasorla voitais vaihtaa tuonne Polosien paikalle ainakin. Ja hyppy! Ja hyvä! Se hyppy pelasti varmaan meidät maalilta. Ei siis... Oi se vetäs! Kuitenkin.
Ja tuo... Ei herran jumala, mikä se oli! Mä en yhtään kattonut, mihin mä syötin. Ja se on helppo maali kyllä nyt siitä. No niin, ja se mennään jatkoajalle sitten. Mä en haluais pilkkuihin mennä. Miksi tää menee penalteihin suoraan? Tää menee pilkkuihin suoraan. No sitten me mennään näin. Sinne kokeillaan yläkulmaa. Ja hyvin se menee sinne kyllä, ai että. Hämpätään pikkasen, tuonne olisi hyvä vetää kuulossa. Oi vitsi, kun mä heittäydyn väärään suuntaan. Se olisi pitänyt tuonne toiseen suuntaan tietysti heittäydyn. Oi goddammit. Noniin, siitä nyt oli kyllä huono. Nyt oli huono veto. Oi, mutta hyvin se menee kyllä sinne. Ei mahtanut mitään, maalivahti. Seiso paikalla. No niin, hämätään vähän Tuuren jajaa, kuulkaas vähän pelleilemällä siinä. Se tuli pois sieltä! Tolppa, mikä? Rimaan osu. Ösili. Osaako vetää? Osaahan se sinne hyvin. Hieno sijoitus. Ihan niinku lälly sijoitus, ei mitään. No niin, leikis vähän Matadoria Nasrin pojan kanssa. Nasri, you failed. Nyt on helppo. Oi! Nyt oli huono vauhti. Oi! Ei, Aleksis, älä vedä sitä sinne taivaisiin. Jesus. Nyt vähän hämäystä peliin. Oi! Ja hyvä Szczesny, sä seivasit sen. Wow! Se on 3-1 pilkuista voitto Community Shieldin ylhää ympärillä ja Wembley juhlii ja Arsenalin poi kannattajat ovat iloisia. Sille ja accept offer ja tervetuloa Andy Carroll. Siinä on meidän joukkueemme tähän alkavaan peliin. Arsenal Crystal Palace. Valioliigan ensimmäinen ottelu. Meidän ensimmäinen valioliigaottelu. Julian Speroni, Kelly, Dilni, Dunn, Ward, Bannan, Jelinek, Ledley, Kalmak, Chamak, Bolasi ja Gale. Sellaista joukkoa vastaan lähdetään. Saatais kuulkaas kausella tulla semmoisella oikein nätillä, nätsykällä voitolla. Ja nyt tulee sieltä hyvin kyllä Pogballe paikka. Nyt vedot vaan siitä noin ja se on siellä. Eikä ole, kun hyvä save oli. Noin, hyvä, hyvin tulee. Vedot, ja se on siellä, aika lättiä. Danny, ei ku kuka? Ei joku Paul Pogba. Eka maali, kuulkaas, Arsenaliin. Heti eka valioliigapeliin. Sieltä tulee Dannyn hieno syöttö, ja se on siinä ihan pakko olla. Siis noita vaan, jos missailee, niin se olisi maailman huono pelaaja. Kattokaa. Siellä tulee helpolla. Helppoa kuin mikä. Freakin johtajalta. Nyt tulee... Mene, vedot! Eikä saa, miten se saa sitä sinne? Sitten tulee. Nyt ohi. Hyvä. Mene, vedot. Eikä mene! Ei mene taaskaan! Ja nyt tää pääsee hyökkäykseen. Ja hienosti tulee sieltä noin nättiä. Nätykkää kuin mitkä. Ösilin syötöt on mahtavia. Noin, ja nyt tulee siellä Pogban toinen maali, kyllä se on siellä! Wow! Pogba, jumalten ostos! Sinne meni kyllä 31,5 milliä, mutta... Whatever! Se on siellä, ja kuulkaas, siitä tulee 2-0 johto! Kiitos, Pogba! Oi, kuinka hyvä syöttö. Tuvasta. Hyvä save, Szczesny. Ja se on puoliaika. Aika kivaa. Tuo ei oo sanonut yhtään mitään tuo Welbeck, niin kokea tuota Andy Carrollia sinne Ramsey tuonne Oxen Chamberlainille, koska sekä ei oo osannut oikein mitään. Siinä on Aaron Ramsey, juuri se sama pelaaja, sitä piti sanomani. Noin, ja sitten nyt pitäis olla siinä helppo maali. Oi! No siellä tulee Mesut Özilin maali. Ruma oli kuin mikä. Mun piti syötä Trampi sinne Aleksiselle, mutta no. Minkäs sen nyt haittaa on? Maali, se on maali. Noin. Ja noin. Ei saa Mesut Özilin maalia. Kauheen. Oi, nyt tulee hyvä crossi. Eli kun mä just sanoin. Ja Mertesakkeri. Hyvä slideri. Aika nätti slideri. Nädykkä suorastaan. Noniin. Ja pääsekö tosta ohi? Oi, ei se osaa skillejä. Mitkä se tuon skill movesit on? Ettekä te nyt suositella mulle jotain ihan sontaa, katsojat, kuulkaas rakkaat. No ei. Eikö se saa? Kuinka surkea toi Carroll on?
Ostinko mä jotain ihan lantaa? Lannoitetta nyt taisin ostaa kyllä vahingossa. Mä piti ostaa pelaaja, mutta mä ostinkin läjän semmoista lehmän kakkia. Mut hei! Sieltä 3 pistettä tulee 3 maalilla. Se ei mitenkään sidonnaisia ole, mutta hieno peli, hieno peli. Paulu Pogba 9,5 ratingi. Tässä vaiheessa nyt ei kannata kyllä katsoa yhtään mitään näitä taulukoita vielä, koska ei mitenkään oo. Tää vaihtuu tässä kauden alussa niin paljon. Okei, no hei, ehkä se oli FIFA tätä päätä. Tykkääkää videosta, kommentoikaa, tykkääkää kanavasta, tilanneet, jatkaa meikäisen Facebook ja Twitter-sivut. Se oli FIFA tätä päätä, minä spokkaan näkökulmasta, moi moi!